mä haluan tätä mitään kohoja. Mä oon siis niin, tämmönen tasapainoinen ja tasainen ihminen, että... Mut kun sä pääset roolihahmona toteuttamaan, niin olisiko joku asia, jota sä haluat viedä eteenpäin? Sanna-Maijan kanssa joskus aikoinaan muistaakseni puhuttiin siitä, että se on lesbo roolihahmo, että adoptio tai joku vastaava. Aivan, noi on kyllä makeita juttuja, että ja just tällä viikolla kuulin, että Petteri, joka näyttelee Eliasta, oli saanut niin kun, että kun joku on editoinut ilmeisesti YouTubessa niin kun tämän Ronin ja Eliaksen tarinan, ja sitten se oli tekstitetty englanniksi, niin sitä on katsottu ihan jossain jenkeisesti, ja se oli saanut siis jenkeistä kirjeen, joku tosi koskettavan ja niin kun sydämellä niin kun kirjoitetun kirjeen, että miten paljon tämä on, niin kun tämä tarina on auttanut häntä ja näin, että tuommoiset on makeit hetkiä, että ehkä se liittyy sitten johonkin tollaiseen. Että on kiva, että sitten näiden niin kun, kohujen lisäksi voidaan oikeasti nostaa semmoisia asioita keskusteluun ja auttaa jotain ihmistä, joka niin kun, käsittelee vaikka kaapesta tullaan tai oma minuuttaan tai sitä, mitä mä oon tai en oon. Niin, että jos joku voi jostain hyötyä, niin se on ihan mahtavaa.